Kauan mä oikein nukuin? 3 päivää. Sori. Mä näin sellaista kauheasta paineista, että mut revittiin yksi hammas pois. Ja sit mä en voinut syödä suklaata moneen päivään. Onneksi oli vaan unta. Ehkä mä menen kylpyä ensin, jos mä nukuin 3 päivää. Avataan sitten. Nähdään pian. Jo totta. Miten mä tein?